Suomen talous on jyrkässä pudotuksessa. Työntekijät lakkoilevat ja osoittavat mieltään hallitusta vastaan. Miten tästä tilanteesta päästään yli, kun oppositio ja hallitus ovat toistensa kurkussa? Tästä puhutaan nyt kokoomuksen eduskuntaryhmän puheenjohtajan Matias Martisen kanssa. Tervetuloa. Lämmin kiitos. Ja paikalla piti olla myös opposition edustaja, mutta hän ei nyt lumikauksen ja lakkojen takia päässyt paikalle. Mutta todellakin poliittiset lakot laajenevat ja jatkuvat tällä viikolla. AY-liike syyttää Matias Hallitusta siitä, että hallitus jyrää, ei kuuntele. Niin miten sinä vastaat tähän? No ensinnäkin on niin, että viime kevään, vuosittain kevään peruskuntavaaleissa, hallituspuolueet saivat puolentoista miljoonan suomalaisen luottamuksen ja äänet. Ja sen pohjalla muodostettiin tähän maahan enemmistöhallitus, joka nyt toimeenpanee niitä uudistuksia, mitä me lupasimme myös suomalaisena vaaleissa. Näitä työmarkkinoiden uudistuksia valmistellaan kolmikantaisesti. Eli kaikissa näissä työryhmissä on paikalla sekä palkansaajien että työnantajien edustajat. Ja siellä käydään keskustelua niistä yksityiskohdista ja katsotaan, että löytyykö yhteistä näkemystä. Mutta sellainen ajatus siitä, että, että hallitus vain jättäisi tekemättä näitä uudistuksia, mitä on tehty muissa Pohjoismaissa jo vuosia tai voisi sanoa, että vuosikymmeniä sitten, niin se ei ole vaihtoehto. Mutta ilman muuta palkansaajilla on mahdollisuus koko ajan niissä työryhmissä tuoda näkemyksiä esille ja, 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 totta kai me katsomme koko ajan sitä, että löytyykö yhteistä näkemystä. No aiotteko te joustaa sitten jostain asiasta ja antaa jonkinlainen kädenojennus sinne AY-liikkeen suuntaan? Me olemme sanoneet, että itse näistä tavoitteista ei tulla ää, perumaan tai niitä ei, niistä ei tulla, tulla äh, tulemaan ta takaisinpäin, mutta jos löytyy niitä yhteisiä näkemyksiä, mitä voidaan sovittaa yhteen niissä, niissä tuota, niin kuin siinä lainsäädännön valmisteluvaiheessa, niin ilman muuta niitä voidaan ottaa, ottaa sinne, sinne sisälle ja niin kuin mä olen koko ajan omissakin keskustelussa, kun olen käynyt keskustelua palkansaajaliikkeen kanssa, niin korostanut sitä, että ilman muuta tahtotila on se, että, että tehdään näitä yhdessä mutta täytyy olla ja aidosti sitten myös... Sitten perun, niin miten niitä sitten yhdessä tehdään? Eikö esimerkiksi jostain vaikka ensimmäisen sairauspäivän oman palkattomuudesta voitaisiin joustaa, kun sillä ei merkittäviä työllisyysvaikutuksia ole? No tämä on kysymys, josta ei ole vielä lähtenyt edes tämä lainvalmistelu liikkeelle, vaan nyt tällä hetkellä, mitkä tulevat tänä keväänä eduskuntaan, niin on tämä työraholainsäädäntö, joka koskee nimenomaan näitä poliittisia lakkoja, ja myöhemmin keväällä paikallisen sopimisen laajentaminen koskemaan myös tätä järjestäytymätöntä kenttää, joka on, voi sanoa, että näistä kaikista työmarkkinauudistuksista voi sanoa, että se kaikkein tärkein. Mutta pidätkö mahdollisena, että esimerkiksi juurikin tämä ensimmäisen palkattoman sairauslomapäivän peruminen, niin että se voisi tulla kyseeseen myöhemmin? No me olemme lähteneet siitä, että hallitus tulee toteuttamaan nämä kaikki uudistukset, mitä se on ohjelmassaan linjannut, mutta niin kuin totesin, näihin yksityiskohtiin, niin, niin niistä neuvotellaan, niistä katsotaan, että löytyykö yhteistä ratkaisua ja ja, ja minä olen aika tämän itse pragmaattinen politikko, että kyllä mä totta kai haluan uskoa siihen, että osapuolet tuovat pöytään myös sellaisia esityksiä, millä, mistä voitaisiin sitten löytää myös yhteistä näkemystä. No nyt sitä yhteistä näkemystä ei tunnu löytävän, niin pitäisikö tuota, tuonne neuvottelupöytään saada ulkopuolista apua? Esimerkiksi Antti Lindman on esittänyt Sixten Korkman en tiedä, onko Sixten Korkman henkilö, joka kaikille, kaikille, kelpaa, mutta että joku, joku ulkopuolinen ihminen sovittelemaan. Minä itse ajattelen niin, että, että ei, ei, ei tämä ulkopuolisia sovittelijoita pöytään tuomalla tämä asia ratkea, vaan, vaan Suomi on vuosikymmeniä lykännyt eteenpäin, jättänyt tekemättä niitä uudistuksia, mitä muissa Poismaissa on tehty. Ja, ja, nyt meidän hallitus käyttää sitä kansalta saamaansa mandaattia siihen, että nämä uudistukset tullaan viemään, viemään läpi. Mä en usko siihen, että, että ulkopuolisella sovittelijalla tilanne muuttuu, vaan, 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 nyt, nyt vaan näitä uudistuksia viedään, viedään, eteenpäin. Ja kuten totesin, niin sitten käydään läpi siinä lainsäädännön valmisteluvaiheessa yhdessä palkansaajien ja työnantajan kanssa, että, että onko sellaisia asioita, mitä on perusteltua muuttaa siinä vaiheessa, kun sitä lainsäädäntöä valmistellaan. Joo. Te sanotte, että siis on nyt ihan pakko laskea työttömyysturvaa ja rajoittaa työntekijöiden oikeutta poliittisiin lakkoihin, niin minkä takia tämä täytyy nyt sitten teidän mielestä tehdä? Kyse on siitä, että meillä Suomessa työllisyysaste on huomattavasti matalampi kuin se on muissa Pohjoismaissa, Meidän julkinen talous on hyvin velkaantunut. Itse asiassa voi sanoa näin, että viimeisen kymmenen vuoden aikana Suomen, Suomen julkinen talous on, on erkaantunut huostuttavalla tavalla muista Pohjoismaista. että Kun koronakriisin jälkeen, vaikka Tanska joutui ottamaan julkista velkaa näiden kriisien rahoittamiseen, niin taaskahan ryhtyy heti maksamaan myös pois niitä ottamia velkoja. Sen sijaan meillä taas vastaavasti, niin velkaantuminen on vain kiihtynyt. Ja, ja, ja nyt sitten kun olemme aloittaneet hallituksen työn, niin, niin ollaan saatu ää, sitten tuota perintönä hyvin velkaantunut julkinen talous. Ää, se tilanne, että näitä uudistuksia on jätetty tekemättä pitkälti. Mm -hmm. Ja näkymä siitä, että meidän, meidän talouskasvu on hyvin heikkoa tästä pitkälle tulevaisuuteen. Ja, ja sen takia nyt näitä uudistuksia on välttämätöntä tehdä. Paitsi siis sen takia, että ä, työn, työn vastaanottaminen olisi nykyistä kannattavampaa. Siihen liittyy sitten meidän tekemät veroratkaisut, jossa palkkaveroa lasketaan, jossa työttömyysturvaa porastetaan Tai sitten, että vastaavasti voidaan turvata se, että ä, yrittäjien, yritysten – Kyky, ensinnäkin huolehtia työpaikoista nykyistä paremmin, se vahvistuu. Ja sen lisäksi, että useampi yritys pystyisi myös pakkaamaan lisää väkeä tulevaisuudessa. Ja, ja siihen vaikka paikassa sopimisen laajentaminen, niin se on keskeinen keino siihen. Kun hallitus aloitti tämän kautensa, niin työllisyys oli ennätys korkea, mutta nyt sitten tämän hallituskauden aikana on tullut lisää työttömiä ja tullut lisää konkursseja. Niin miten sinä selität tämän? niin hallitus ei pysty kansainvälisiin suurenne kehityksiin suoraan vaikuttamaan. Että me näimme sen viime vuoden aikana, että talouden suhdanne on, heikentynyt koko ajan ja siinä nimenomaan suuranne kehitys on ollut tämä keskeinen tekijä. Nyt sitten tänä vuonna olemme hyvin, hyvin matalan, matalan ajassa, mutta nyt jo VM-ennusteiden pohjalta näyttää siltä, että ensi vuonna talouskasvu lähtee jo hyvin vahvasti liikkeelle. Itse ajattelen niin, että nyt tämä kaikki uudistus, mitä tässä tehdään työmarkkinoille, sosiaaliturvaan, verotukseen, lisätään voimakkaasti tutkimuksen ja kehityksen panostuksia, jotta voidaan tukea sitä, että yritysten tuottavuuskehitys vahvistuu. Puretaan normeja liittyen vaikka kilpailupolitiikkaan tai tai rakentamiseen, kaavoitukseen. Tehdään myös isoja julkisia investointeja infrarakentamiseen, puhtaan energiaratkaisuihin. Voi oikeastaan sanoa, että hallitusohjelma on myös iso kasvupaketti sellaisenaan. Mutta nämä panostukset tulevat auttamaan siihen, että kun suuren kehitys kääntyy, niin se auttaa kyllä meitä pääsemään taas jaloille hyvin voimakkaasti. Ja uskon, että tämä, tämä suunnanmuutos tulee tapahtumaan tämän vuoden aikana ja, ja, ensi vuonna päästään sitten jo vahvasti liikkeelle. Noita sopetuksia piti alun perin olla 6 miljardia euroa, mutta nyt sitten hallitus on tekemässä lisäleikkauksia ja tekemässä myös veronkorotuksia. Opposition mukaan hallituksen talouspolitiikan pohja on pettämässä ihan totaalisesti, niin miten sinä vastaat oppositiolle? No sanotaan, että heillä on hiukan huono, huono tuota, uskottavuus lähteä Tällaista sanomaa, kuin jos lähdetään siitä, että Marinin hallituksen aikana Marinin hallitus oli ensimmäinen hallitus, joka rikkoi tämän niin sanotun menokehyksen, joka on kuitenkin hillinnyt nimenomaan julkisten menojen kasvua. Se, se rikottiin. Työmarkkinoiden uudistukset jätettiin tekemättä ja niitä siirrettiin eteenpäin ja velka otettiin hyvin, hyvin, rajusti. Siltä pohjalta me olemme lähteneet taas vastaasti tekemään, tekemään työtä. Mm. Tämä kuuden miljardin kokonaisuus, mistä sovittiin vuosien keväällä hallitusneuvotteluissa ja, ja verin talouspöytää siellä, siellä, silloin, niin perustui valtioiden ministeriön parhaaseen arvioon siitä, että mikä on riittävä sopeutuksen määrä tämän ensimmäisen kauden aikana, jotta velkaisuudessa saadaan taitettua ja sitten taas vastaavasti seuraavan hallituksen aikana toimia jatkettaisiin. Mutta nyt johtuen siitä, että paitsi että suurenne kehitys on ollut heikompaa, mitä on, on aikaisemmin arvioitu, niin menot ovat kasvaneet vielä nopeammin kuin mitä, mitä VM on, on, on arvioinut. Ja totta kai kehitys on vaikuttanut myös työllisyyteen kaikkein, ja ennen kaikkea verotulokertymään. Ja näistä useista tekijöistä johtuen ollaan siinä tilanteessa, että me tarvitsemme miljardin luokan uusia toimia, jotta me pääsemme sinne hallituksen asettamaan tavoitteeseen, että me voimme painaa sitten julkisen talouden alijäämä sinne miinus yhteen prosenttiin bruttokansantuottajasta vuonna mm. 2027. No kuinka isot lisäleikkaukset ja veronkorotukset nyt on siis edessä? Mikä se on se, se lisätopetusten määrä? Mä en, mä en halua ottaa kantaa näihin yksittäisiin lukuihin. Nyt on puhuttu miljoonasta ja 5 miljardista, että kaikesta siltä väliltä. Siinä uskoisin niin, että tilanne että tilannekuva hallituks, hallituksen johdolla, johtohenkilöillä kaikista neljästä puolosta on Tismaleen sama. Mutta tässä on puhuttu nyt oikeastaan vähän eri aikajänteestä ja, ja, ja eri asioista. Sen, sen voi sanoa, että me tarvitsemme noin, noin miljardin äh, leikkaukset äh, menokehyksen sisällä, jotta menokehys ei mene ensi vuonna rikki. Äh, me tarvitsemme toimenpiteitä, jotta Suomi välttää EUn liiallisen alijäämän menettelyn, johon nyt näillä alijäämän luvuilla me olemme joutumassa jo käytännössä tänä vuonna EU-komissio tulee käynnistämään menettelyn ilman, että me teemme uusia toimia, jotka, jotka, koskevat sekä tätä vuotta että ennen kaikkea ensi vuotta 2025. Ja kolmantena, niin, niin jotta velkaisuuden saadaan, sen kasvu saadaan tasanutettua, jotta me saamme painettua velan määrän sinne miinus yhteen prosenttiin, bruttokansantuotteesta vuonna 2020, 27. niin se vaatii vielä vielä suurempia sopeutustoimia, mutta nyt tätä mittaluokkaa ja näitä yksityiskohtia me juuri hioomme tässä taloustyöryhmässä, jota vedän, ja olemme eilen, eilen tiistaina kokoontuneet, ja, ja sitten torstaina mm. on seuraava kokous, ja tätä työtä jatketaan siellä. No ministeriö esittää kolmen miljardin lisäsopetustoimia, niin miltä tuo kuulostaa? Näistä on keskusteltu tuolla työryhmässä ja siellä on useita tekijöitä, niin kuin kuvasi, mitkä vaikuttavat siihen sopetuksen tasoon, mutta että voin, voin vakuuttaa, että, että kokoomus on täysin sitoutunut siihen, että ne meidän tavoitteet 2027 toteutuvat. Se, että me pääsemme, saamme painettua velkaantumiseen siihen miinus yhteen prosenttiin julkisen talouden osalta, että me saamme tasonotettua sen velkaisuuteen jatkuvan kasvun ja, se, ja, ja, sen, että me emme riko EUn EU-taloussääntöjä. Se on meillä uskottavuuskysymys, se on uskottavuuskysymys valtiovarainministerille, pääministerille, koko hallitukselle. Ja sen takia me tulemme tekemään riittävästi toimia, jotta näihin kaikkiin tavoitteisiin tulla pääsemään. Nyt esimerkiksi taloustutkijat pelkää, että tuo kolmen miljardin, mitä tuo valtiovarainministeriö nyt esittää, että, se on, se, että näin iso sopeuttaminen voisi ajaa talouden syvään taantumaan. Niin mitä sä ajattelet tästä? No, jos ajatellaan siitä, että kun ensimmäistä budjettiehdotusta tehtiin, niin siinähän lähdettiin tekemään jo näitä leikkaustoimia, jotta tätä velkaantumista saadaan hillittyä, sitä saadaan painettua alaspäin. Ja, ja, itse asiassa ekonomistit sanoivat hyvin laajasti ää, tuossa viime vuoden lopulla, että tämä budjettihan sopii aika hyvin tähän tilanteeseen, koska samaan aikaan verotuspalkasella kevenee, siellä myös työttömyysvakuutusmaksun taso laskee, tehdään näitä isoja julkisia investointeja, Meillä on hyvin vahvat myös TKI-panostukset tulossa. Eli kokonaisuutena tämän vuoden budjetti sopii hyvin tähän, tähän suuren tilanteeseen. Ja siis totta kai meidän täytyy arvioida tätä kokonaisuutta, mutta uskallan olla kyllä myös eri mieltä siitä, että meillä ei olisi ikään kuin mahdollisuutta lähteä tässä tilanteessa painamaan velkaantumista alaspäin. Että kuten totesin aikaisemmin, niin nyt VM ennusteiden valossa meillä tulee olemaan kohtalaisen vahvaa talouskasvua jo, jo ensi vuonna, jolloin sitä finanssipolitiikkaa on ihan perusteltuakin lähteä kiristämään. Mutta niin kuin totesin, niin yksityiskohdat siitä, että mitä ovat nämä leikkauskohteet, mitä mahdollisia veroja tullaan käyttämään, onko jotain uusia rakennetoimia, miten se sopetusura rakennetaan sinne 2027, niin nämä selvät tässä, kun, kun, työryhmän työ menee eteenpäin. No, minkälaisia veronkiristyksiä on luvassa? Mä en halua ottaa kantaa näihin yksityiskohtiin, että laajasti voin sanoa, että sekä säästöistä että veroista, niin, mm. niin, niin, kaikki toimet ovat pöydällä, mutta totta kai lähden siitä, että hallitusohjelmassa jo sovittuja toimenpiteitä tai, tai linjauksia, että niitä ei avata esimerkiksi listamattujen yritysten osinkoverotukseen, niin olemme sopineet hallitusohjelmassa, että se säilyy muuttamattomana. Mm. Ja, ja nämä hallitusohjelman kirjaukset ovat totta kai meille myös reunaehto, jonka puitteissa me teemme, teemme sitten työtä, mutta kaikki nämä sitten uudet toimet, mistä ei ole tehty nyt erikseen linjauksia, niin niistä käymme keskustelua. Esimerkiksi valtiovarainministeri Purra on puhunut arvonlisäveroista, niin ovatko nekin tässä nyt sitten mukana? Kaikki, kaikki toimet ovat pöydällä. Miten käy sitten eläkeläisten kehysriihessä, että kosketaanko heidän toimeentulonsa eläkkeisiin? Niin tässä eduskunnassa SDP on SCP on jo. tästä kysely. SDP on tästä, paitsi että he ovat ensinnäkin esittäneet, että aika mittavasti hallituksen päättämiä säästöjä peruttaisiin, että meidän tekemme työmarkkinoiden uudistuksia peruttaisiin edelleen, mutta sen lisäksi he ovat jo esittäneet aika ison määrän erilaisia toimenpiteitä uusista säästöistä, mitkä pitäisi jättää kokonaan tämän tarkastelu ulkopuolelle. Me olemme todenneet, että, että kaikki asiat ovat pöydällä ja me teemme sitten kokonaisuuden siitä, jolla näihin finanssipolitiikan tavoitteisiin päästään, mutta en pysty vielä tässä vaiheessa sanomaan mitään listaa siitä, että mitkä asiat olisivat ulkopuolella, vaan se kaikki asiat tullaan tarkastelemaan. Esimerkiksi valtiovarainministeriön mukaan myös koulutusta ja eläkkeitä ja turvallisuutta pitää tarkastella. Kyllä, kaikkia tullaan, tullaan tarkastelemaan. Se on sitten ne eri asia, että, että ää, mitkä toimet me haluamme poliittisesti jättää ulkopuolella. Mutta nyt hmm. tässä kohtaa, kun ne tullut, ovat, ovat kesken, niin en en pysty mitään listaa antamaan siitä, että mihin ei sitten tultaisi koskemaan. Voiko noista sosiaaliturvaetuuksista vielä leikata? Me käymme kaikki pääluokat läpi. Eli kyllä myös äästämme pääluokkaa tarkastellaan, katsotaan läpi sitä, että, että mitä menoeriä edelleen löytyy, mitä voitaisiin sitten käydä, käydä, läpi. Niin. Kuinka hankalaa näiden lisäsopeutusten löytäminen nyt on tässä tilanteessa? On se totta kai paljon vaikeampaa jo, mitä se oli silloin viime kevään neuvotteluissa, eli nyt kun salkut on jaettu ja ministerit ovat myös menneet sitten sinne omiin ministeriöihinsä työtä tekemään, niin, niin totta kai tämä lähtötilanne on paljon vaikeampi, mutta samaan aikaan mä olen vakuuttunut siitä, että hallituspuolueilla ja niin kuin kaikilla hallituspuolueen kansanhoidosta on ymmärrys ja yhteinen kuva siitä, että me velkaannumme erittäin vaaraisesti tällä hetkellä. Tämä velkaantuminen ei ole mikään, sanotaan, tulevaisuudessa siintävä ongelma, vaan se on akuutti kriisi, mm. joka on meidän päällä. Ja sen takia myös puheet siitä, että talouskasvu nyt jotenkin tulisi vaan ja kuittaisi velat pois. Ei tule eikä kuittaa. Vaan, vaan jotta velkaantuminen saadaan nyt taitettua ja se saadaan kuriin, niin se vaatii käytännössä ihan kovia ää, leikkauksia, kovia veronkorotuksia, oppositio kritisoi sitä, että tältä vuodelta puuttuu kasvutoimet. Ja esimerkiksi Antti Lindman on puhunut tästä rakennusalan kriisistä, joka painee koko ajan. Niin mitä sinä vastaat oppositiolle ja Lindmanille? No, kuten totesin aikaisemmin, niin hallitusohjelmassahan on mittava määrä näitä kasvutoimia. Ja on myös niin, että ää, tässä tilanteessa, kun meidän budjetti on jo elvyttävä, niin en, näe perusteltuna sitä, että mitä nyt ilmeisesti SDP on esittänyt, että edelleen otettaisiin lisää velkaa, jotta voitaisiin viivuttaa sitten, sitten näitä uusia uusia toimenpiteitä, vaan, vaan nyt ennen kaikkea se, että se korko-korkoympäristön korkoympäristömuutos, sitä tässä nyt odotetaan, missä kohtaa se lähtee liikkeelle, ja se on päiväselvä asia, että siinä kohtaa se vaikuttaa myös sitten kuluttajien ää, tilanteeseen ja, ja, ja saa varmasti myös asuntokaupan uudestaan liikkeelle. Meillä on hyvin paljon toimenpiteitä käynnissä koko ajan, millä, millä, millä talouskasvua pyritään pyritään vahvistamaan ja mitä tulee asuntomarkkinoihin, niin lopulta siellä meillä on, on, on kohtalaisen vähän suoria keinoja, miten tässä tilanteessa voidaan vaikuttaa asuntomarkkinoiden tilanteeseen. Me olemme keventäneet verotusta viime vuoden lopulla, joka sai ennen kaikkea ensiasunnon ostajat liikkeelle. Se oli, se oli, tärkeä hieno, hieno asia, koska veroa on hyvin haitallinen transaktiovero, joka, joka aiheuttaa tällaista asuntomarkkinoille, eli vähentää siis asuntokauppojen määrää suoraan. Ää, meillä on myös tähän valtion tukemaan asuntotuotantoon liittyvät ää, korkotukivaltuudet, niin ne ovat hyvin korkealla tasolla, ja, ja, sitä valtuutta jää käyttämättä siis koko ajan. Eli käytännössä siis valtion tukemaa tuotantoa lähtisi enemmänkin liikkeelle, jos sille olisi tällä hetkellä kysyntää. Eli ei tämä nyt valtion tällaisella mittavalla velkoelvytyksellä tämä tilanne ei lähde liikkeelle, vaan tarvitaan nyt sitä, että se nähdään talouden suunnan kääntyminen ja, ja, se, että kuluttajan luottamus palautuu, niin silloin myös asetukauppojen määrä tulee lähtemään uudestaan liikkeelle. Nyt tästä eduskunnasta ei tunnu löytyvän kauheasti yhteishenkeä. Hallituksen ja opposition ö, <laughs> piiristä siellä nujakoidaan ja syytellään toisia, ja julkinen talous on kuralla. Niin miten tämmöisessä tilanteessa nyt sitten ylipäätänsä saadaan mitä aikaanko? Esimerkiksi presidentti Sauli Niinistö vetosi jo kaikkien puolueiden yhteistyöhön taloudessa. Niin, presidentti Niinistön puheenvuoro oli hyvin painava ja kuuntelin sitä hyvin, hyvin, tarkasti eduskunnassa, kun hän, hän meille tämän viimeisen puheenvuoronsa valtiopäivien piti. Ää, minusta sen lähtökohta on se, että, että pitäisi olla nyt yhteinen tilannekuva mm. talouden tilanteesta, mutta nyt jos katsotaan sitä, mitä tapahtui viime keväänä, meillä ei ollut SDP kanssa yhteistä tilannekuvaa julkisen talouden tilanteesta. Sen, sen takia he ovat nyt oppositiossa ja me olemme hallituksessa. Keskusta taas vastaavasti ei edes vastannut hallitus tunnustelee Petteri Orpon kysymyksiin. Mm. Toimittiin siis plankon paperin. No eihän se myöskään luo käytännössä niin yhteistä tilannekuvaa tai mahdollista käydä tarkemmin keskustelua siitä. He eivät ole halukkaita lähtemään hallitusvastuuseen mukaan. Mä pidän tärkeänä, että tätä keskustelua jatketaan eduskunnassa. Meillähän valiokunnassa käydään jatkuvasti eri kysymysten ympärillä keskustelua ja, ja, ja pyritään löytämään vahvempi tilannekuva julkisen talouden tilanteesta, mutta ei me, voi hallituksessa odottaa vaan sitä, että, että oppositiosta nyt vaan tuota, herättäisin tästä, tästä, unesta, vaan me viemme eteenpäin näitä sopetustoimia jatkuvasti, koska meillä on yhteinen tilannekuva hallituksen tasolla ja se on kaiken olennaisinta, että me olemme tehneet nämä isot sopeutuspäätökset ja niitä viedään nyt toimeen. Samaan aikaan työmarkkinoiden uudistuksia, ja, ja muita ratkaisuja, jotka vaartavat talouskasvua. Mm. Hei, puhutaan tähän loppuun vielä uudesta presidentistä tai tulevasta presidentistä. Alexander Stubbista tulee Suomen kolmastoista presidentti. Minkälaisen presidentin Suomi nyt saa ja miten se tavallaan muuttuu, kun Niinistö astuu syrjään ja Stubb siihen tulee? Suomalaiset saavat Alex Stubbista hyvin kansallisesti verkottuneen, erittäin kokeneen presidentin, joka on toiminut paitsi täällä kotimaassa, niin kuin tiedetään, tai noin kymmenen vuotta ollut valtuuston jäsenenä aivan keskeisissä tehtävissä, tuntee erittäin perusteellisesti sen, että millä tapaa tasavallan presidentin ja hallituksen eduskunnan välinen yhteistyö ulko- kysymyksissä sitten, sitten mm. toimii. Ja, ja hänellä on valmiit verkostot kansainvälisesti ja, ja myös hyvin vahva ymmärrys kansainvälistä politiikasta. Minä itse näen niin, että hän on valmis aloittamaan heti maaskun alussa Virkassa hoitamisen ja, ja uskon kyllä, että hän, hän tulee ylläpitämään vahvaa yhteyttä myös eduskuntaa, mitä pidän hyvin tärkeänä. Ja sinä tunnet Stupin myöskin henkilökohtaisesti, eikö vaan? Kyllä. Mm. Ky kymmenen vuotta olemme tehneet ö, töitä ja, ja yhteistyötä ö, eri, eri rooleissa ja, ja, ja se on tietysti totta kai, sanotaan myös ehkä meille nuoremmalle päättäjäpolville erilainen tilanne, kun, kun, kun tuota, äh, tunnemme monet tulevan presidentin, sanon huomattavasti paremmin kuin taas mm. nykyisen, ny, nykyisen presidentininistön, joka on kuitenkin sitten äh, aikaisemman päättää polven edustaja. Aivan. No kerro jotain, jotain tota, vähän siitä Stubbista, että minkälainen hän on sitten, sitten tavallaan livenä, kun ei ole kampanjointi käynnissä? Hän on hyvin semmoinen äh, välitön, äh, rento, äh, hänen kanssa on hirveän helppo, käydä keskustelua ja, ja, hän on minusta niin kuin meitä vaikka Noron polven päättäjäkohta ollut aina hyvin helposti lähestyttävä. Mm. Ja, ja tota, arvostan sitä, että millä tapaa hän on meitä vaikka nuorempia kansanedustajia, uskon, että montaa meistä myös sitten niin kuin ja tukenut meidän uran, uran aikaisemmissa vaiheissa. Nyt tietysti äh, silloin, kun Niinistö 12 vuotta sitten astui presidentin virkaan, niin maailma oli hyvin toisenlainen ja myös Suomi oli hyvin toisenlainen. Nyt me ollaan NATO-Suomessa ja meille tulee, mistä Stuppi on puhunut, NATO-presidentti, niin hän käyttää tätä termiä, mitä taas Niinistö ei käytä. Niin minkälaiset kuusi vuotta nyt Stuppilla on edessä, kun katsoo niin maailman poliittisesti? Ei tässä ole tarvetta yhtään maalata synkkiä pilviä Taivaalle, mutta luulenpa niin, että kaikki somassa tietävät, että jo pelkästään uutisia seuraamalla nähdään se, että kyllähän maailman tilanne on täysin toisenlainen kuin mitä se oli silloin, kun, kun presidentti Niinistö äh, äh, vanoi virkavalansa ja astui tehtäviinsä 12 vuotta sitten. Äh, meillä ei ole poliittisia yhteyksiä Venäjään tällä hetkellä. Äh, Venäjä käy edelleen tätä hyökkäyssotaansa, julmaa sitä. Ukrainassa lähinnä tilanne on hyvin, hyvin jännitteinen ja, ja, myös suurvaltojen väliset suhteet ovat, ovat hyvin jännitteiset. Eli kyllä tässä tarjotaan nyt hyvin vahvaa kokemusta, malttia ja, ja, ennen kaikkea sitä, että presidentillä on suorat yhteydet mm. meidän läntisiin kumppaneihin ja, ja, myös muiden maiden valtionjohtoon, jotta hän pystyy käymään keskustelua. Ja, ja niin kuin minusta Aleks Stubb sanoi hienosti tuolla vaalivalvosten lopussa, että, että hänen tehtävänsä on Olette siitä, että rauha säilyy Suomessa jatkossa, ja se on totta kai presidentin tärkein tehtävä. Miltä se tilanne nyt kuulostaa, kun Donald Trump on, on mahdollisesti nousemassa presidentiksi tuolla Yhdysvalloissa? Hänen kommentinsa natosta tiukentuvat ja kiristyvät koko ajan. Siinä Trumphan on korostanut sitä, sitä merkitystä, että myös Euroopan maiden täytyy itse, puoletti omasta puolustuksestaan. Ja, ja, tämähän on juuri näin. Siis, siis, meidän puolustushan Suomessa perustuu paitsi hyvin vahvaan omaan uskottavaan puolustukseen, siihen meidän vahvaan asevelvollisuusarmeijaan, meidän aktiiviseen reserviin, mutta myös sitten NATO-jäsenyyteen, meidän läntisiin kumppanuuksiin, nyt vielä kun tänä keväänä eduskunta käsittelee Suomen ja Yhdysvaltojen välistä puolustusyhteistyösopimusta, joka on merkitykseltään myös hyvin, hyvin tärkeä Suomelle. Se ikään kuin tuo meille myös suoraan Yhdysvaltojen äh, turvatakeita käyttöön, ja siinä sovitaan esimerkiksi sitten Yhdysvaltojen joukkojen ja vaikka materiaalien äh, tuota, varastoinnista ja niiden käytöstä mm. täällä meidän, meidän alueella. Ähm, mä uskon siihen, että Yhdysvalloissa kuitenkin laajasti päättäjät tietävät äh, Euroopan ja Yhdysvaltojen välisen kumppanuuden merkityksen, mutta totta kai samaan aikaan tämä on herätys myös kaikille Euroopan maiden päättäjille, mun kollegoille Läntisessä Euroopassa, että, että jokaisen maan tehtävä on huolehtia siitä, että se oma uskottava puolustus on resurssoitu riittävästi. Ja tämähän on keskustelu, että Suomessa on käyty pitkään, ja, ja, ja mehän täytämme tämän NATOn niin sanotun 2 prosentin PKT-vaatimuksen, itse asiassa ihan reilustikin, mm. meidän keskeisten hankintojen osalta, mutta tämä on, tämä on tärkeä asia myös meidän viestittää Yhdysvaltoihin, että me olemme sitoutuneet myös omalta osaltamme puolustamaan paitsi itseämme, mutta myös laajemminkin koko, koko läntistä, läntistä maailmaa. Matias Bartinen, kiitos oikein paljon haastattelusta. Kiitos paljon. Ja kiitokset myös katsojille. Ensi viikolla on sellainen viikko, että ei tule showta, mutta sitten taas viikko viikon kuluttua uudelleen. Nähdään, moikka!